Tervetuloa asuntomessukohde Kotineulaseen. Tämä ekologinen CLT-talo on rakennettu upealle rinnetontille lapsiperheen kodiksi. Talon ulkopinnan musta puuverhoilu yhdistyy vaaleisiin puupintoihin ja sama värimaailma toistuu myös sisätiloissa. Tämän kodin keittiösuunnitelma oli valmiina jo 1,5 vuotta ennen talon valmistumista. Turun noblessakauppias Ari Soiniitty suunnitteli kohteeseen keittiön, jossa on paljon säilytystilaa ja kekseliäitä yksityiskohtia. Tutustutaan seuraavaksi tarkemmin Kotineulasen näyttävään noblessakeittiöön. Kotineulasen asukkaat Suvi ja Markus Haukioja. Mikä sai teidät valitsemaan Noblessan keittiön uuteen kotiinne? Eli me tutustuttiin itse asiassa aika monen eri keittiötoimittajien valikoimaan ja huomattiin aika nopeasti, että Noblessalta me varmasti löydetään se, mitä me halutaan. Eli mallisto oli tosi laaja. Me käytiin ihan testaamassa myymälöissä, avaamassa laatikoita ja ovia, että minkälaisia toiminnallisuuksia, minkälaisia eri juttuja kenelle kullakin toimittajalla on. Ja aika nopeasti tultiin siihen tulokseen, että jatketaan Noblessan kanssa, että se hinta-laatusuhde sopii meille ja päihittää niin kuin siinä tilanteessa kilpailijat. Keittiön kaapiston väriksi valittiin tyylikkään grafiitinmusta kuosi, jossa on sormenjälkiä hylkyvä pinnoite. Vaalea tammikuosi tuo mukavaa kontrastia mustaan kaapistoon. Miten päädyitte näihin värivalintoihin? Joo, meidän talo on tässä rinteen päällä ja isoista ikkunoista oikeastaan tulvii sitä luonnonvaloa tänne sisään. Ja tähän tilaan tämä musta keittiö ei ole ollenkaan liian tumma, vaan pikemminkin ehkä tuo vähän semmoista kontrastia näihin puupintoihin, mitä meillä on paljon täällä seinissä ja muuallakin näkyvillä. Ja erityisesti pitää sitten noin kaappien anopinnoitteessa sanoa, että se on niin kuin kyllä ehdottoman hyvä juttu lapsiperheessä, että ei tarvitse sitten koko aika olla sormenjälkiä pyyhkimässä niistä pinnoista. Teille oli tärkeää löytää keittiötoimittaja, jolta saa yksilöllisesti suunnitellun keittiökokonaisuuden. Ehdottomasti. Me ollaan molemmat pitkiä, todennäköisesti myös meidän lapsista tulee aika pitkiä, joten ei me semmoisella standardikokoisella keittiöllä ei se meidän tarpeita vastaa. Eli me haluttiin keittiö, jonka kaapistot ja yksityiskohdat on just meitä varten räätälöity ja ergonomia-asiat huomioitu. Ja todettiin, että Noblessalta me saadaan meidän toiveiden mukainen kokonaisuus. Keittiön 3 metriä pitkässä saarekkeessa on Elikan tasoliesituuletin. Ja saarekkeen päätyyn tehtiin näyttävä lasikulma olohuoneeseen päin. Lasipintoja löytyy myös ruokailutilan puolelta korkeasta vitriinikaapista sekä keittiön lasirulokaapista, joiden ovet ovat tummaa savulasia. Kaappiseinälle sijoitettiin 2 uunia, joista toinen on höyryuuni ja toinen mikroyhdistelmäuuni. Myös uunien sijoittelussa huomioitiin käyttäjille sopiva työskentelykorkeus. Näinkin yksilölliset kalusteratkaisut ovat mahdollisia Noblessan räätälöitävän malliston ansiosta. Ota yhteyttä lähimpään Noblessa-myymälään, niin suunnittelemme sinunkin kotiisi sopivan kokonaisuuden.